Moi! Mun nimi on Rekoukko ja minä ja 19 muuta innokasta seikkailijaa kavutaan vuoden 2016 lopulla Nepalissa Mount Everestin perusleirille ja siitä Kalapatharin harjanteelle 5545 metriin. Ja minä ja jokainen näistä kavereistani yritetään myös tässä vuoden aikana kerätä euro jokaista kavuttua metriä kohden. Ja tämä kokonaissumma, eli 5545 euroa per henkilö, menee suoraan Taksvärkin, Kynnys ry ja Väestöliiton hyväntekeväisyyskohteisiin Nepalissa ja Keski-Aasiassa. Saat lisätietoja, kun tsekkaat edellisen jakson, mutta hienoa, että oot tässä mukana ja toivottavasti saat tästä paljon irti. Joo, viime jaksossa oli tämä pikkainen mäkihaaste, eli mä normaalisti treenaan tuossa vanha hyppyrimäen kupeessa sellaisessa pienessä mäessä, ja mäkihaasteessa oli ideana se, että jos mä saan 100 euroa nostettua, niin mä vedän sitä mäkeä ylös 600 metriä, siis yhteensä 600 nousumetriä. Jos saadaan 200 euroa, niin mä vedän 1200 metriä, ja jos saadaan 500 euroa, niin mä vedän sitä 2400 nousumetriä. Ja kiitos teidän, niin tällä hetkellä meillä on potissa 375 euroa. Eli ei ihan 500, mutta yli 200 euroa kuitenkin. Ja siihen voi vielä lahjoittaa, jos haluaa tehdä mun elämästä aivan tuskasta. Mutta mä varmaan näillä hetkillä niin aion syöksyä tonne mäkeen ja mä vedän sinne sen 1200 metriä, jos siihen ei enempää tule. Sen jälkeen kun ensimmäinen jakso tuli ulos, niin mä oon pitänyt pientä treeniä yllä. Mä oon käynyt jääkiipeilemässä, sitten alettiin juoksee. Juokseminen on ollut ihan hauskaa aina. Nyt tuntuu, että siinä on vähän eri motivaatiota, kun yksi työkaveri lupasi, että jokaisesta sekunnista, millä mä voitan sen Helsinki City Runissa, niin se maksaa mulle 10 senttiä hyvän tekeväisyyteen. Ja mun aikaisempi puolimaraton aika on ollut tunti 58 ja tällä hetkellä mun tavoite on tunti 45. Ja mä veikkaan, että sillä voisi saada ihan hyvän potin kasaan. Mä aloitin myös pienet koretreenit, eli vapaalla painoilla ja sitten kehon painoa käyttäen niin on tullut treenattua. Ja mulla on yksi hyvä kirja siinä apuna, mitä mä oon aikaisemminkin käyttänyt. Yksi juttu, mitä mä mietin tässä haasteita kehitellessä oli, että kun mulla on aika pitkä graafinen tausta, mä oon tehnyt aika paljon kaiken maailman kuvitusjuttuja niin kynillä kuin tietokoneellakin, niin voitaisiin ottaa vähän sellainen haaste, mikä ei ole mulle välttämättä ihan niin tuskasta kuin se, että vedetään jotain mäkiä ylös ja alas. Ja siitä jäisi teillekin jotain käteen. Ja nyt tällaisena pienenä todisteena kuitenkin siitä, että mä osaan vielä jotain piirtää, niin esitän seuraavan todistusaineiston. Ja nyt kun näin luovalla päällä ollaan, niin tehdään silleen, että jos laitat mulle 20 euroa, niin mä teen sulle oman uniikin postikorttikuvituksen. Jos laitat 30 euroa, niin mä teen saman jutun, mutta sä voit vähän kustomoida sitä, eli laittaa siihen vaikka hyvää syntymäpäivää tai hyvää joulua tai mitä nyt sattuu mieleen tulemaan. Jos laitat 60 euroa, niin mä teen saman jutun, eli kustomoitu postikortti, täysin uniikki, ja sä voit vielä määrittää siihen, että kelle se tulee ja tekstit ja kaikki tällaista, ja mä käytän siihen vielä rutosti enemmän aikaa. Ja homma toimii silleen, että sun pitää laittaa se lahjoitus sun omalla nimellä,
ja sitten laita lahjoituksen viestiin postikortti teksti. Ja tämän lisäksi sun pitää laittaa mulle Facebookissa omalla nimellä viesti, että tällainen lahjoitus on laitettu, ja samalla laita sinne viestiin, että millä osoitteella ja erityistoiveet sen kuvan suhteen. Niin tällä me varmistetaan se, että se kuva oikeasti menee oikealle lahjoittajalle. Kiitoksia. Jos tilaat multa sen postikortin, niin minä vannon, että siitä tulee todella hienon näköinen. Koska mä en halua, että sinä petyt.